Joo, lähdin tässä ulkoon käymään ja kaunis ilma ja linnut laulaa. Pongailemaan vähän lintui tänne ulos. Kattelee mitä täältä oikein löytyy. Joku roskannu siinä. Ai katos. Mikäs se on joltain jäänyt tällainen. Koitetaan mitä tää maistuu. Joo, on oikein maukasta. Lähdetäänkin itse asiassa tonne takaisin päin, niin tulikin yksi juttu mieleen, että mennäänkin tonne katsomaan mitä tuolta päin löytyy. Niin ei muuta kuin hyvää viikonloppua vaan kaikille ja viettäkää oikein railakas viikonloppu ja kattoo mitä tää päivä taas tuo tullessaan. Ja sitten jos terveisiä vois lähettää, niin tolle Päivisen Ristolle terveisiä, että sitä on pyydetty kovasti. Niin hänelle terveisiä. Joo, ei tässä sen. Näihin kuviin ja tunnelmiin.